Tänään vastassa sarja kolmosena oleva Turun pallo. Joko videonauhat kelattu puhki ja joukkojen tiedossa, että minkälainen joukkue tuolta vastaan tulee? No kyllä meillä on tasan tarkkaan tiedossa, miten TPS pelaa ja kuin hyvä joukkue sieltä vastaan tulee. Ja kyllähän nuo apuvalmentajat Manner ja Sihvonen niitä kelaa yötä päivää ja tutkivat noita vastustajien pelejä. Et kyllä siis sitä kautta ihan varmasti tiedetään, miten sieltä Tyrkyllä tai vastaan tulee. Ja kyllä tulee kova joukkue, 2 kertaa tänä vuonna kohdattu. Eka peli meiltä Turussa erittäin hyvä, hallittiinkin sitä ja oltiin mun mielestä jopa parempia, mutta 3-2 hävittiin se peli. Mutta toinen peli sitten, kun oltiin siellä ja hävittiin muistaakseni 4-0, niin siinä oli kyllä Tepsi aivan älyttömän hyvä. Käytiin siinä palaveria silloin pelin jälkeen pelaajien kanssa, niin pelaajat sanoivat kyllä kovin vastustaja ylivoimasti, mitä oltiin siihen mennessä kohdattu. Eli se mun mielestä kuvastaa sitä Tepsin kuitenkin virettä tällä hetkellä. Ovat tulleet kovalla pistetahdilla ja pelaavat hyvää jääkiekkoa. Muutaman ihan huippuveteraanin, Tallinder, Tomi Kallio, tällaisten taustalla tulee hyviä nuoria poikia sieltä muutaman vuoden takaisin ja Suomen mestareita A-junioreista. Onko tuo henkilökohtaisesti tullut sulle yllätyksenä, että TPS on noin hyvin pelannut tämän kauan? Ei ole tullut. Siellä on kuitenkin isoja staroja hankittu sinne vahvistuksiksi. Ja sitten vielä onnistuneet esimerkiksi ulkolaisissa, tämä Torell, mikä tuli ruotsalainen, on jo vissiin 19 maaliakin tehnyt. Niin noin erittäin hyvä hankinta, mutta sehän viime vuonna jo rakennettiin pohjaa Tallinner, Kallio, Perriin pohjalle. Ja sitten siellä on kuitenkin tämmöisiä kovia veteraaneja, Pikkaraiset, Jonne Virtaset, kumppanit. Niin noin siihen, kun saadaan näitä muutaman vuoden takaisin, ja oliko se nyt 2014 vai 2015, kun Tepsi voitti A-junnojen Suomen mestaruuden, niin heistäkin on kasvanut nyt miehiä. Niin se on joukkue on hyvä niin sekoitus, hyvää kemiaa, nuoria, nälkäisiä jätkiä ja sitten erittäin hyviä veteraaneja. Torstaina tuli karvas tappio HPK:lle jatkoajalla täällä kotona, niin mitä tuolla kopissa puhuttiin sen ottelun jälkeen? No kyllähän se kyllä otti jokaista pataa ihan täysillä, ei sitä pääse mihinkään, 58,5 minuuttia ollaan voiton syrjässä kiinni ja sitten sössitään vähän omiin virheisiin niin se loppu ja sitten ollaan saamassa 3 pistettä, niin ei saakaan enää kuin 1, niin kyllähän se niin aika lujasti ottaa päähän, mutta asiat on käyty läpi ja nyt taas ollaan puhtaalla pöydällä ja lähdetään tänään taistelemaan sitten enemmän niitä pisteitä. Minkälainen on valmennuksen rooli tuommoisen pelin nollaamisessa? No kyllähän se tietenkin jokainen pelaaja käy itse sitä omassa päässään sitä tilannetta läpi, mutta kyllähän me siihen niin ruokaa syötetään siihen asialle ja sitten käydään se yhdessä ja pyritään puhumaan asioista ihan rehellisesti, jokaisella on puheenvuoro ja sanoa omat kommenttinsa asiasta, mitä siinä tapahtui tai ei tapahtunut ja kyllä se pystytään pöytä puhtaaksi aina käymään seuraavana päivänä, seuraavana aamuna. Sitä ei kannata heti lähteä pelin jälkeen, koska tunteet on liian pinnassa, tulee semmoisia asioita. Otetaan aina nämä NS-pavoväyryset ja nukutaan se yö ja seuraavana aamuna niin pystytään sitä vähän ilman tunteita sitä asiaa niin kuin järjen kanssa perkaamaan. Tuleeko kokoonpanoon tänään minkäänlaisia muutoksia tuohon HPK-peliin? Ei muita muutoksia, mutta Jussi Rynnäs on maalissa.